Noralla on jotain huulipunaa täällä lattialla mun sukassa. Se on varmaan tätä mun pinkkiä loveria. Mitä se tekee mun sukassa? Hei vaan kaikille! Katsojat Nora. Hän on siis se ihminen, jonka luona minä olen nyt asunut sen 2 kuukautta. Me molemmat ollaan asuttu vuosi. Reilu vuosi. Omillamme. Ja nyt me ollaan kokeiltu 2 kuukautta kämpiselämää. Joten me ajateltiin, että tää on niinku paras sauma nytte vähän vertailla näitä, että kumpi on ollut kivempaa ja hyvät ja huonot puolet molemmista. Yksin asuminen vastaan kämpiselämää. Mites kotityöt jaetaan? Meillä on silleen tiskivuorot ja tän niinkun... Mikä tän yleislimi on? Koko tilan. Oleskeluhuoneen siivoukset niinkun silleen toinen tiski ja toinen siivoo tän. Ja sitten lähinnä sille roskia, niin se kumpi on jaksanut, eli aina minä. Mä oon laiska ihminen. No niin oot. Mä aina laitan ne tohon silleen kivasti, että Nora, tossa on niinku roskiksia, ne voi viiä pois, mut ei toi niitä ikinä vie, niin sit mä vien tuloajat siis, että onko se ongelma, kun jompikumpi tulee myöhään kämpille ja toinen esim. Jo nukkuu, mut herää siihen. Milloin mä tuun myöhään, niin mä tuun treenien jälkeen 10 aikaa ehkä. Niin ja mitä mie tuun myöhiten, niin se on myös siinä kympimmoissa. Ja kun kumpikaan meistä ei laita nukkumaan 10:ltä, niin siinä ei ole mikään ongelma. Niin. Ja kun te tietää kumminkin, ettei se tuu sulle joskus 3-4 aikaan aamuyöstä. Kummallakaan ei ole tää baarielämä silleen lähtenyt vielä käyntiin. Kun... Mä oon 17 kummasti vielä. Niin. Sitten se aikaisin herääminen. No mehän siis käydään samassa koulussa. Niin. Ja meillä on aika paljon silleen saman aikaan mennään kouluun. Jep. Mut sitten välillä on sitä, että toinen saa jäädä nukkumaan, koska sillä ei alkaa 8:lta ja toisella alkaa 8:lta. Mie on semmonen unikeko, että niinku minua ei haittaa vaikka tinkä täällä riehuu, niin heti kun se lähtee tosta ovesta ulos, niin mie on jo ihan untemana taas. Mä voin tehdä täällä ihan mitä vaan, niin toi ei vaan herää. Sä vaan välillä sätkit ja oot silleen... Ja sit mä oon vaan silleen, nytkö se heräs? Ei se. Ja kun siis mehän nukutaan samassa sängyssä. Täällä on siis vain yksi sänky, joka on onnesta leveä. Noista, se toi pahti jos haluat. Kyllä mä mieluummin sängyllä nukun kuin patjalla. On mennyt tosi hyvin silleen. Miten niin kun siisteys eroaa omassa kodissa, jossa asuu yksin, vs kun on kämppis? Meillä se on kääntynyt silleen, että on likasempaa kuin nostaa kahdestaan. Kyllä. Kun sä asut yksin, niin sulla on siistimpää. Mm-hmm. Mutta taas toisaalta sitten, kun sä asut yksin, niin sit se ei silleen niin kun on niin... Tai se ei haittaa ketään, että sulla on sotkusta. Niin. Kaupassa käynti. Maitoa aina vuorotellen, leipoa aina vuorotellen, hapankorppua aina vuorotellen. Me syödään tosi paljon hapankorppuja. Ihan hulluna. Aika useasti me tehdään silleen niin kuin yhdessä ruokaa. Sitten se hinta puolittuu ja te ei tule niin kalliiksi. Minkälaista ruokaa syötte silloin, kun asutte yksin, vs silloin, kun asutte yhdessä? Samanlaista. Mutta me on alkanut oppia syömään hedelmiä enemmän ja kasviksia. Niin. Kiitos, Tinke. Antakaa mulle jotain palkintoja tästä oikeesti. Äiti on ylpeä teillä kuin äitille. Ja mä varmaan nostan sitten niitä jatkossakin, kun mä asun yksin. Koska mä olin hyvää. Makaronin kanssa. Oliko ruusuilla tanssimista? En mä nyt voi sanoa, että tää oli semmonen unelmien täyttymys, täydellinen elämä. Joo, ei. Mutta niinku, ei tää nyt ollut semmoista, että mä vihaisin nyt Tinkeä. Joo. Ollaan edelleen ystäviä tämän niin. Kaiken jälkeen. Silleen ruusuilla tanssimista kirjaimellisesti, koska ruusuissa on myös vähän piikkejä. Joo, aika hyvin sanottu. Pelottaako yksin asuminen tai onko helposti vainoharhaisempi? Alussa oli silleen enemmän vainoharhaisempi, mutta nyt kun on tottunut kämppänsä ääniin ja tietää, että varis tulee, siis mun naapuri tulee aina tiettyihin kellonaikoihin kotia lähtee pois, niin sitten on tottunut siihen, että se ovi käy. Mä edelleen säikähän sitä, posti tulee. Siis täällä jotenkin musta tuntuu, että toi tulee vielä kovempaa se ääni. No kun mulla ei väli ole. Riitelettekö paljon? Ei meillä ole riitoja. En mä ole ikinä. Ei ollakaan. Eikö meillä ole edes tullut silleen riitaa, että mitä me syödään tänään? Ei. Aina se on. Kuvatko se ihan sama, mistä toinen hattaa? Tehdäänkö ne? Okei. Okay. Mitä olette huomannut teissä, kun olette asunut yhdessä? Uusia semmosia tapoja tehdä asioita. Sitten mä oon oppinut, minkälainen Tinke on, kun silloin iltapilli. Nora käyttää ketsuppia joka ikisessä ruoassa. No ei, ihan jokaisessa. No melkein. Mä en ole koskaan nähnyt kenenkään syövän nuudeleita noin isolla määrää ketsuppia. Nora laittaa ketsupin siihen pinnalle.
se syö ne pintanuudelit ja se ketsuppi. Ja sit se laittaa lisää ketsuppia. Onko ollut haasteellista, kun lähes koko ajan siinä on se toinenkin ihminen, joka pitää ottaa huomioon? No silleen, en mä jaksa sua aina ottaa huomioon. Tai silleen, sä saatat editoida omassa maailmassa ja mä saatan pötkötellä sängyllä just ne kuulokkeet päässä omassa maailmassa. Ettei sieltä jaksa koko ajan tarjota semmoista kontaktia, että pitää puhua ja pitää olla lähellä ja tälleen. Että niin kun, on saanut kumminkin sen oman tilan, mutta kyllä sitä ihan täysin yksinäisyyttä kaipaan välillä. Totta. Kavereiden kutsuminen. Meillä on niin, samat kamelit. Samat kamelit! Samat kaverit on niin, se on helppo. Ja musiikin kuuntelu. Meillähän on hauska silleen, että Noralla on Spotify Premium. niin se on myös mun puhelimessa ne samat käyttikset. Mä saan laittaa niinku oman puhelimen kytkeksiin niinku meidän Bluetooth-kajariin ja sitten niinku musiikin. Niin sit Nora saattaa joskus niinku omalla puhelimella vaan vaihtaa silleen, että juu, ei. Ja sit silleen, niinku, että me molemmat pystytään niinku kontrolloimaan sitä musiikkia, niin se on hauskaa. Se on silleen toiminut. Minkälaista on yksityisyys ja koti? No Nora on nähnyt mut aika paljon alasti, että... ei meistä välittää toisista meinaa. Ei niin. Ehkä alkuvaiheella mä olin vähän silleen, että mä saatoin tulla silleen pyyhe päällä just tuolta suihkutilasta ja sitten niinku vähän silleen pyyhkeen alla vaihtaa alusvaatteet. Mut nyt mä oon vaan silleen... Itri! Suihkuvuorot on mennyt yleensä silleen, että mä käyn aamulla suihkussa ja toi käy illalla. Ja sit illalla mä letitän tuon hiukset. Tartullitteen mun yksin. Se on kivaa. Onko kivempaa asua yksin vai kämppiksen kanssa? Musta tuntuu, että kämppiselämä kumminkin toimisi mieluummin silleen, että olisi omat huoneet. Niin. Koska me ollaan asuttu koko tää aika mun yksiössä. Mulla ei ole semmoista suljettua huonetta muuta kuin mun vessa. Vessa on siinä rauhoittumaan vuokseen. Niin sit silleen... Veikkaa, että toimis paremmin, jos olisi omat huoneet. Joo. Ehkä jotenkin silleen, nyt kun on niinku vertaa tätä kokemusta siihen, että asut ihan yksin yksiössä, niin kyllä mä ehkä siitä nautin enemmän. Niin. Mutta sitten taas toisaalta, tää on ollut tosi kiva, että pystyy niinku heti kommentoimaan ääneen jollekin oikealle ihmiselle siinä paikan päällä jotain asiaa, niin se on ollut tosi kivaa. Mä oon aika neutraali tällä hetkellä, että kumpi on parempaa. Tai silleen, mä oon sinne plus minus nolla. Vähän joo. Suhkot samaisia ihmisiä kun ollaan, niin tää on toiminut tosi hyvin. Jep. Ei kai tässä mitään. Suosittelen kokeilemaan molempia, jos on mahdollisuus. Semmosta. Kiitos kysymyksistä. Käyköhän lisäilemässä Snapissa meidät molemmat. Tilatkaa kanavaa ja laittakaa peukkua ylös, jos tykkäsitte. Laittakaa omia kokemuksia tonne kommentteihin, jos olette asun yksin tai kämppiksen kanssa. Niitä on aina hauska kuulla. Jep. Me nähdään seuraavan videon parissa, joten siihen asti. Heippati hei! See the light.